Petri lupaa vaikka vesisadetta, kunhan et lunta tänne ennusta. No, se on sovittu. Ja voi olla, että lännessä aurinkokin paistaa ja huomenna, mutta kyllä tässä sateita nyt aluksi on tulossa ja vielä huomennakin suuressa osassa maata. Todellakin tuolta Ruotsin puolelta noita sateita on tullut meille ja täältä Ruotsin puolelta on vielä illan tunteina saapunut meille ukkosiakin tänne Porin ja Rauman seutuville ja vähän ukkosia on tällä hetkellä myös tuolla Suomenlahdella. Mikrofonin ei pitäisi puuttua, mutta kyllä täällä mikrofonit pitäisi olla. Sehän on täällä. No niin, eli täällä niitä ukkosia todellakin on lähestymässä. Ja ne ovat kyllä yöllä sitten jo menossa tuonne Keski-Suomen alueelle ja sitten vielä sateen häntä kääntyy tähän